No niin, oikein hyvää iltaa kaikille. Niin kuin näette, ootsikos tänään pelataan Suomen museoita? Osaa kakkonen, koska tätä ollaan pelattu kerran. Mutta niin kun sanotaan, että sijainteja on paljon, niin uudelleen pelausarvo on muutaman kerran, niin pelataanpa nyt tämä sitten. Tälleen niin kuin ilman mitään sääntöjä, joo. Katsotaan, tuleeko tuttuja. En ole kyllä käynyt museossa pari kertaa ihan lapsen. Varkauden museot. No Varkaushan kaikki tietää Pohjois-Savosta. Mutta mitä se lukee kaupunki? Kerre. En mä saa selvää. Onko se kierouksien kaupunki vai mikä hitto tuo on? Ja Sonera, voi jumalauta, no niin. Katsotaanko tuttua seutua, kun mä täällä kuitenkin pyörinyt joskus. On tuttu seutu, joo. Tässä on se silta tässä. Tämä nyt on ainakin mulle tuttu. Meidän pitää katsoa kartasta, löytyykö se täältä sitten. Eri sä katsoa kartasta, että se on vähän erilainen se. Vähän kusivirta nyt menee. Onko se nyt tämä sama, kun täällä on monta, että onko se voimalaitos täällä vai ei. Ei. Nyt eikö se on tämä, kun täällä on museot täällä, se on tämä joo. No tämä oli helppo, tämä eka kohtana, kun tuli tuttu paikka. Ei nyt täysin tuttu, mutta kuitenkin tuttu sen verran, että on täällä pyörinyt, niin tiedän. Tiedän paikat, joo, eli tästä niinku... Minun pitäisi niinku saada tämä oikein, tämä sitten... Tulisi 5000 pistettä. No tuossa on pysäkki, mistä voidaan kahtoa. Kai se tuossa on. No ei ihan, mutta... Kuitenkin riitti, että saatiin tuon maksimit. No niin, sitten. Nyt on ruotsin kieltä myös. Niin tämä on jossain etelämmässä varmaan, tai tuolla lännessä. Tämä on tosi joudunlaatuinen kuva. Miten voi olla näin niinku jotenkin sumea tämä? Ei kyllä ainakaan näytä yhtä tutulle tämä paikka. Nyt kun on ollut Googlella, tulee jotain niinku paskaa tuossa niinku kamerassa. Ei tämä voi näin epäselvä tämä olla. Kajaani Ranua, Ivalo Kemijärviltä. Se on niinku pohjoisen puolta paikkoja. Mutta Ounasvaara, sehän on tuolla... Hei, missä se nyt oli? Eikö täällä ole hiihtokeskus täällä Ounasvaarassa vai... Onko tämä Rovaniemi, kun mä en taas muista oikeesti. On, okei, okay, on se Rovaniemi sitten. Eli Rovaniemen museo on varmaan tuo Artiklumi täällä. Tässä mä saan ainakin tuo... Tuo maisemakin täsmäis, joo. Meillä ollaan tullut, että me ollaan tässä, mutta mikä tässä? Onko tosiaan lasipaska? Joo, se on tuo. Jossain tuossa. Kyllä. Alkuun kaksi helppoa heti. Nyt sitten ehkä on vaikeampi. Mä en pelkästään olla sisällä, että me ei tiedä yhtään mitään sitten. Täältä ei pääse liikkumaan sitten. Kunnolla no hätää. Tämäkö tosi huono laatunen. Mutta hei, haltia. Tätä myös pelkästään, että se sisälle jouduttaa. Tämä pelkäsin perkele. Mitä täällä on? Niin, jotain luontohommia täällä on. Tarvas, otso, saivo, toimisto. Joo. Niin. Täällä on sitten tämmönen asiakaspalvelutiski. Ja sitten on tämmöstä turistikrääsää täällä. Mutta niin. Flora of Finlandi. Ei oo Tomi sentään. Tom of Finlandi. Täällä ei silti voi niinku liikkuminen tuolla tosi niinku tämmöstä vaivalloista. Nuuksio. Hei, tästä nyt selvisi. Nuuksio on Espoossa. Onneksi löytyy tämmönen vihje. Tämä niin koko luontomuseo Nuuksio lähellä. Tai siellä. Mennäpä nyt kahtomaan, eli Espoossa. Espoo, Nuuksio. Jossain täällä se on, jossain täällä metässä se on. En tiedä tarkalleen sitä sitten missä täällä, kun ei sitä lue täällä, perkele. Täällä, kansallispuisto, mutta... Täällä se on tämä luontokeskus Haltia, kun mä luin sitä lipusta Haltia. Niin täällä me ollaan sitten.
Ravintola Haltia, joo. Hieno näköinen paikka on kyllä tällä kesällä varmasti. Olla tällä niinku ihan rakennuksen sisällä, niinku reunalla, tällä ei lue mitään rakennusta tai näy siis. No ehkä myös tuossa ollaan. No onneksi se riitti. Niinku metrille riittää tai sitten 5 metriä on tuoda eroa. En tiedä mikä se voi olla ihan mikä tahansa, riippuu papien tekijästä. Mutta 4 sitten, no niin. Tämä näyttää sitten oudommalle jo. Museo on varmaan tämä tässä. Mikähän toi kun Ilvesko tuossa on? 1843. Niin vanhaa kuin kivi. Liikenne lakkapää. Tyyrpuuri. Entäs joku tämä jokihommat, automaatti, alkaen tankkauspisteet. Jaa, no tämä umpiko on täällä, että ei yhtään mitään. Me nyt pitäisi saada joku semmonen oikeesti kyltti, mutta yleensä mulla on näissä ollut sääntö tämän hirveän kaavaksi lähes sitten niin sitä paikasta. Koska jos tästä ajetaan vaikka kilometri tuonne päin, niin varmasti ollaan keskustassa ja löydetään kaikki, missä ollaan sitten kyltit. Tai Kymeen, eli Kymi varmaan olisiko, tai Kemi. Kymihan on se joki. Mutta onko Kemissä mukaan nämä isot paikat, en tiedä. Eikä nyt paljon uskalla mennä hirveästi tänne. Mä voin nyt tavallaan niin kuin tähän, niin kuin tämän talon päätyy mennä maksimissaan. Sitten oli jo liikaa. Siinä on sitten kullan tuommoinen osto ja myynti. Nautitaan liikunnasta, no ei nautita, nautitaan Heinola, hei. Mutta se ei kerro mitään kuitenkaan, mutta Heinolahan on siellä lahen lähellä. Se on se Apulana se kotipaikka se. Mutta niinku... Ja niin, tämä on kuitenkin jotenkin isohkon näkö, nyt en saa enää tuonne päin mennä. Oma niinku sääntö, että menee sinne. Jaa, mutta siinä on sitten vanha kunnon tiimari. Tätä ei kannaa olla yhtään. Ja sitten oli mammuttimarkkinat. Et vaikka kuitenkaan niinku mikä iso kaupunkikaan on, vaan on keskikoinen tai pieni. Onko tapa nyt se Heinola tältä? Kuitenkin veikkaa, että voiko se olla näin iso paikka? Ei vitsi voi kyllä olla. Tai mitään jokin tämmöistä hommaakaan menettää. Jos se niin kuin tankkauspaikka, niin se on se iso järvi. No voisi olla kyllä tuo, no en tiedä, kun niin iso. No on se kyllä aika iso. Se voi olla niin kuin... Kyllä se voi tässä muuten olla, kun täällä on tässä menneet tämä nyt. Eli joo, kyllä se varmaan täällä on, mutta nyt pitäisi löytää se museo tältä, kun ei lue mitään kylttiä täällä nyt. Joo. Saarin poppeli, hienoa. Yleensä museo on niin kuin merkitty, tiedätte sen merkinnän, mitä se on. Aika semmoinen tunnistettava yleensä aika kaukaa näkyy. Nyt tässäkin nyt tämä on niinku ranta tämmönen. Venen ranta. Ei se nyt täälläkään kyllä, kun mä otin niin täällä kuitenkin keskustaa oltiin. Tämä on niinku tavallaan lännessä tämä. Ei täällä. Kyllä se nyt täällä jossain sitten on pakko olla. Se on tommonen niinku nokkakki, niinku miekkavalan nokka. Sitten Mikon saari, se on kyllä tosi pienen näköinen. Tässä menee autotie ja kävelytie, tässä kiinnoisin menee sitten. Tuo nyt voisi olla tuo. Olla melkein tuo, ei nyt välttämättä. Sitten tuo nyt puuttuisi, että tästä puuttuisi. Mia on. Lääninki Valteri.
Tässä on ihan keskusta niin tässä. En mä oikeasti tiedä missä olla. Mä vaan kyllä kadun nimen kahtoo kyllä. Mä löydän sen jostain täältä. Se on tavallaan se viimeinen, mitä mä käytän vihjeen. Kauppakatu. Kirkkokoulu. Kauppakatu. Hetkinen. Ei me ollaan vissiin kauppakadun täällä päässä. Tämä järvi. Onko se tuo kesäteä? Ei nyt kesäteä. Eikö tässä on? Ei, no taidon, mutta nyt se löytyy. Kun mä zoomasin lähelle, sit se löytyy. No. Niin. Jos tämä on kauppakatu, niin ei se täsmät olkenut täsmää yhtään. Se voi vasta alkaa. En tiedä. Tämä on niin vaikeaa laittaa se tuohon. Oltiin me, mutta varmasti ei me tuossa olla. En ymmärrä kuitenkaan, että tämä on museot-kartta. Me oltiin tämän niin Läninkin valtarisää eessä oltiin, että se katsotaan, mutta eihän tuo museo ole, vaan tämä on museo. Eli tuo on niin perässä väärin tämä kartta tehty. Mutta se on niin leikkiä, että mä saan maksimipisteet, koska tässä on selvästi virhe. Museo on täällä, mihin mä laittoin sen. Että näin. Viimeinen kohta sitten. On sama tapa kuin äsken, mutta nyt on isompi kaupunki ehkä kyseessä, missä se museo täällä sitten, onko se tuo. Vähän näyttäisi olikin, ainakin vanhalle rakennukseen näyttää. Ei ole ruotsinkielistä tekstiä, mikä tuo katu nyt on. Luostarin katu, joo. Ollaan jossain kaupungin laidalla. Vähän outo paikka, jos museo tuolla on. Vanhaa puutaloa löytyy. Tuommoista mekin joka kaupungissa tuommoista kyllä löytyy osittain. Joo. Tähtikuski. Täältä ei oikeastaan kyllä mitään nyt vihjettä ole. Enkä edelleenkään uskalla kovin kauaksi mennä tai niin kuin haluan mennä. Se on sitten huijaamista minun mielestä. Mennään se kartan idea heti hukkaan. Joo. Tässä nyt voi niitä koitteita vähän kiinnittää, mutta paha tulee olemaan. Mä olin kyllä joku ukko röökillä, hei. Eikö joku puku, kun tuolla oli, joo. Ei, tuossa oli joku kyltti. Hotelle palo. Luostarin katun. Kaikki löytyy, mutta ei sitten paikan nimeä. Tähän hienonäköinen hotelli on tommonen erilainen. Puistotie, hienoa. Elikkäs, nyt on tämä mapin vika, tämä pahin kohta selvästi. Ollaan aivan kuutamolla kyllä. Ehkä mä tuon pussin näen. Tampere Kangasalaamme, eikö tämä ei kyllä Tamperetta nähnytkään. Ei kyllä Kangasalallekaan näytä yhtään tämä. Eli hei, löytyy, Naantali, löytyy. Ja ajattelin, että mä tuohon niin pysähdyttäminen, pitää mennä Naantali luki sille. Niin Naantali. Se tässä mä sitten, että tää on niin kuin mä sanoin, että ei ole mikään iso kaupunki, mutta ei ole niin ihan hyvin pieninkään kunta, pikku paska. Mutta nyt en tiedä sitten, missä me ollaan. Luostarin tiehän se oli, mutta... Niin. Oli vähän sivumalla se paikka. Näkyy täällä museo semmoista. Joo. Lidliä löytyy kaikkea muuta, paitsi museo ei näy. Ei sitä luostarin tietääkö ollenkaan. Miten se nyt tätä löytäisi sitten? Ei näy. Opintie oli. Eli puisto tai luostarin tien pitäisi löytää. Rautakatu. Tietenkin tämäkin näyttää, että ei tämä voi olla oikea.
Joo, voi nukuttaa vai tässä, kun ehtii näitä. Luovuttaa vaan, kun en löydy. Mä kuitenkin aika nihkeä kohta nyt kyllä. Mä niin täällä mitään niinku, täällä ei lue mitään, että on museo tai jotain. Tässä on vaikka vanha talo. Täällä ei ole kerrostalojen keskellä. Voi olla, että täällä on vanhan kaupungin lähellä. Täällä on jotain puutaloja. Tosi oli kyllä aika uusiakin taloja kyllä aika paljon. Tullikatu. Ei, puistotie. No niin. Missä on se luostarinkatu? Mitään tuo puistokatu oli täällä tuossa alhaalla jossain täällä. No se täällä jossain. Täällä lukiikin vihjekin muumimaailma. Miten mä taas muuten nähnyt tuota? Antalissa se on totta kai. Niin. Joo. Mutta mitä hittoa? Miksi mä en löydä sitä luostarinkatua täältä? Onko se nimi muuttunut sitten? Tätä kyllä mitään museoa kyllä näe. Ei saakeli. No nyt on kyllä mielenkiintoinen kartta. Tämän kohde. Mikä se? Katsotaanpa tuo ristinän katto. Ei semmoista katsella minusta on näkynyt. Se on liian kaukana. Tämä puistoikin on aika, niin kuin, no, aika pitkältä tämä kyllä näyttää. Täällä on ristinänkatu. Hei, täällä me ollaan täällä. Onko luostari? Oh, okei. Okay. Taiteilija kotiin. No en mä tiedä miten tuo museo on, mutta kai se sitten on. Eli siitä maksimit. Kiitoksia kaikille. Tulotsun jäi kuuttavaille, mutta se oli minusta virhe tuo yksi kohta, niin mä sallin, että se olisi ollut maksimipistemäärä. Ei mitään, hyvä kartta. Kiitoksia kaikille ja palataan taas. Se on hyvää yötä ja heippa hei.